MacGyverin tunnusmusiikki. Suurin piirtein, miten se meni? Aika tiukkaa. Minkähän takia mä kysyin sitä? En mä tiedä. Johtuisiko se tuosta minun nimestäni? Joo. Tämä ei ole välttämättä kaikille niin ilmeinen, niin piti vähän vihjata. Vähän vihjata. Niin. Mistäs muusta ihmiset saattaisi tuntea kuin piraattipuolueesta? No internetistä voi jotkut tietyt henkilöt ehkä tunnistaa, YouTubesta, ehkä lautakulttuurista, ehkä mistäs muualta voisi sattumaan. Mä pyörin vähän joka puolella, mutta suurin piirtein internetistä aika paljon voi ehkä löytyy meikäläisestä jotain infoa. Aivan semmoinen ihme mies. Jep. Minkä takia sä oot lähtenyt mukaan politiikkaan? Mua vähän niin kuin ärsyttää tuo nykyinen hallitus ja vähän niin kuin ylipäätänsä tämä nykyinen systeemi. Että nämä samat pirun puolueet jatkuvasti jaarittelevat. Aina seuraavat puolueet menee joka toisen eduskuntavaalien jälkeen aina. Seuraava puolue aina niin kuin sinne pääministeripuolueeksi. Mitään ei saada aikaiseksi. Se on ärsyttävää. Mun mielestä piraatit pitäisi ehdottomasti päästä niin kuin, eduskuntaan. Saada vähän, niin kuin, vähän järkeä tähän meininkiin. Tämä on vähän kaoottista kyllä. Osaatko kertoa mulle, että minkä takia sä oot valinnut just piraattipuolueen? Mä oon itse politiikkaa seurannut aika paljon. Niin kuin nuoresta iästä lähtien ja mä en ole niin kuin nähnyt oikeastaan mitään muuta puoluetta semmoisena niin kuin, joka käyttää oikeasti järkeä logiikkaa ja niin kuin tiedettä ylipäätänsä kaikissa päätöksenteossa. Joo. Se on se tärkein. Tietysti tämä teknologia säväys tässä vielä lisäksi, että niin. Kun se yksi, tai siis kun minun agendoissa on hyvin paljon myös teknologiaan liittyviä agendoja senkin takia. Niin. Eli niin kuin mä olisin vähän sitä mieltä, että jos me jostain halutaan säästää, niin pystytään teknologiasta säästää ihan miljoonia käytännössä. Ai mitä, lyödään internetverkko nurin vaan? Ei. Vaan ihan käytännössä lisenssikulusta niin lähtee niin paljon miljoonia pois, jos me käytettäisiin vain vapaata lähdekoodia kaikessa mahdollisessa, vaan missä on vaan mahdollista. Esimerkkinä on näitä esimerkkejä on muutamia, mutta esimerkkinä Apotti on vienyt aivan totaalisesti hirveä määrä rahaa aivan turhaa, ja sitten se teknologia on niin legacy semmoista shittiä, että sillä ei yhtään mitään. No, tämä on nyt joku tämmöinen virallinen termi. No, vähän niin kuin, juu. Mutta, mutta joo, siis käytännössä näin lyhyesti sanottuna lisää Linuxia kaikkialle. Se on niinku se teknologian puoli. Sitten tietysti perustulo, siitä kahta sanaa, se on täydellinen, se korjaa kaiken. Se otetaan käyttöön, se vaan korjaa kaiken. Aiku ihanalta kuulostaa toi. Kyllä, se, mä oon huomannut, että aina kun tulee joku ongelma, sit mä funtsin sitä perustuloa. Joo. Se on aivan selvä. Niin sitten, joo, rahat on loppu perustulo. Niin, no, joo. Kyllä. Näyttää toimivalta. Miksei nyt voisi toimia sitten. Joo. Ja sitten tietysti kolmantena ilmastonmuutos on tosi semmoinen hankala aihe. No, koska perustulo ei nyt siitä ollut se ratkaisu. No ei, mutta siis mun mielestä ilmastonmuutos on vielä niin kuin semmoinen asia, mihin pitää kyllä paneutua. Ja siihen niin kuin suurin ja nopein ratkaisu on yksinkertaisesti ydinvoima. Että mun mielestä tässä enemmän niin kuin nämä ydinvoimaa käyttää kaikissa mahdollisissa, niin kuin esimerkiksi näitä sanoppa nyt mitä nämä pienreaktorit, niin joo. Esimerkkinä hyvä esimerkki siitä, mitä voisi niin kuin hyödyntää. Sitten, aivan niin, että et olisi lähdössä niin kuin rahoittaa Olkiluotoa. No se pitäisi ekas saada valmiiksi, jos ne ranskalaiset saisi edes valmiiksi se joskus, mutta se nyt on vähän niin ja näin. Sitten neljäs, mutta ei lainkaan niin kuin vähäisimpänä, nuoret. Tämä takuusäätiö on kova, tai tämä takuusäätiö, terapiatakuu on kova juttu siihen. Joo. Eli niin kuin, nuorten terveys on todella huonossa jamassa, ihan se näkee niin kuin, sen näkee niin kuin tästä
syntyvyydestäkin, että siellä on paljon niin ongelmia ihan varmasti. Ja... Joo, ja on arvioitu, että 1/3 nykynuorista ajautuisi työkyvyttömyyseläkkeelle nimenomaan mielenterveyssyistä. Niin, niin, niin. Se on niin kuin ihan todella jäätävä määrä porukkaa, että tarvitsee ehdottomasti niin kuin puuttua siihen. Kyllä, kyllä. Ja mä en ymmärrä, minkä tähden hallitus ei ole puuttunut siihen. Se vaan... Ei ole tarpeeksi painetta korjata asiaa ehkä. Ei. Vaan leikataan kaikista ja sitten katsellaan vierestä. Tapahtuu. Niin ja nykyään niin kun ongelmana terapian saamisessakin on usein niin kun esimerkiksi tulotaso, että jos ei ole joutunut elämään sellaista arkielämää, missä ei ole mahdollisuutta saada palveluita, kun jos on ollut aina esimerkiksi varaa ostaa niitä, niin sitten ei ehkä tule nähneeksi niitä ongelmia. Niin. Mutta joo, se terapia takuu on aika kova sana. Siinä. Joo, hei kiitos. Tässä on nämä napakat agendat. Joo, aika hyvää settiä. Miksi sinä olet pirusetti? Koska mulla on tää värinen tukka. Eikö se ollutkaan se vastaus, mitä sä tavoittelit? Se on ihan hyvä, hyvä vastaus. Joo, mä oon ollut itse asiassa piraatti jo 10 vuotta. Että mä liityin jäseneksi silloin heti, kun tää puolue tuli Suomeen. Mut mä oon ollut aktiivi vasta viime kuntavaalista. Hei, kiitos sulle, että sä oot lähtenyt meille mukaan ehdokkaaksi. Joo, kiitos, kiitos.